Mä osaan ottaa mun laukun. Jos mun laukku jää pussiin, niin sehän jää. Mutta tyhmät aina slaavit nostaa sen vittu kadulle, et saa. Ei mitään jäljiä. Hei. Minun ajatus, jokainen ottaa tarvitsee. Jättää lapselle pussi, mutta nää nostaa aina ihmisten takana ulos. Älä huuda, sähän oot ihan huussa. Kuuntelin, että pussikuski on noin tyhmä kuin nää kaksi vittu. Vittu Mari-Liisalla laittanut todellisuutta oli vittu muista. Kirjoita reklamaatio! Minä joudun katselemaan mun tavallista. Sä joudut huolehtimaan minun tavallista. Pointtihan sitä. Jos mun tavarat jää pussiin, ne jää, niin ne idiootit nostaa ne aina ulos. Onko se joku vihje? Sä ajattelit hyvää ja teit kiitos. Vitu hölmökuva. Ei täysin. Ei! Porkka! Siinä! Ei, sä oot hyvä, kun ne puskit on sellainen tyhjä. Yhtään ilmaisuuntaa, yhtään kantaa, yhtään osuutta. Niitä on... Ei, mitä laukkoa tarvitse nostaa mihinkään, jos mä itse on nostanut. Ei. Hyvää kantaa pointti tullut. Ei vittu voidaan, vittu voidaan tuottaa. Me ei saatana niitä saatana. Oma elämä. Hyppii sen ihmeen ja toseen sille. Eilen se auke päätä minun huoneesta, tai oltiin. Ei nyt laukkoa ottaa. Missä sanotaan, että luottatte sitten jos saa karttaa oikein navigaattori, ei kuuntele mitä sanoo. Sitten haluaa allekirjoittaa, että puolesta syksyllä lähdetään mitään. Se on varmaan tottamoisessa, se on helvetin paljon. Mä joudun tämmöstä raahamaan mukana, kun ne vitun ali-ihmiset slaavit on niin tyhjiä. Ei nyt oo hiljaa. Tää on sun matkustajia. Kaikki suomalaiset on huulia. Ei kukaan käy. Miksi kuljettajat ei käytä aivoja? Käytti aikaa. Miten sä matkajohtajan teknologiaa? Sto ossunut. Privilsivit on.